En edes ollut tajunnut, että miten paljon mä oon niinku kirjoittanut tähän, mutta tässä on oikeesti aika paljon sanoja. Niin ihan alussa, siihen mä en ole vielä koskenut. Ja sitten täällä aika lopussa semmoset haastavat kohdat, mitkä on oikeastaan haastavia tämän tarinan kannalta. Sitten kun on rajallinen määrä sanoja, niin se on niinku haaste. Varsinkin tämmönen viilaus. Me ollaan pianon ääressä, eli tätä ennen mulla on tullut joku melodia tai joku laini tai molemmat pianolla. Mä sitten lähden niinku tutkimaan, että mitä tästä voi syntyä. Fiilistelen. Siis tämähän on tämmöstä vaan fiilistelyä. Let's go. Ei saakeli. Nyt mä äänittelin tässä tätä ja sit kuuntelen. Mut te ette kyllä saa kuulla tätä nyt. Me heltäisiin ääriviivoltamme vahvempi. Miten se ilta oli ainutlaatuinen, sun katse, sun huulet. Piksenil. Kaikki sun piirrokset, sano jotain mitä tarvitsee, en sua edes tunte. Nice. On paljon opettelemista ja mä tykkään kyllä siitä, koska mä tykkään tehdä musiikkia tosi paljon. Niin tossa pääsee kyllä ihan niinku oikeesti silleen sukeltaa syvään päätyyn. Ja niin välillä myös tuntuu siltä, että mikään ei etene ja mikä ei kuulosta hyvältä tai muuta. Mitä tälle tapahtui? Apua! Nyt on kulunut vähän aikaa ja musta tuntuu, että tää alkaa olla valmis, mikä on ihanaa. Mä en ole vähän aikaa kuunnellut tätä, niin nyt on kiva kuunnella tää silleen tuorein korvin. Sinut silloin muistin olla sulle supersankari. Hän hyppii, mä katoilen, heti tän koodit kulkukoirille. Tehän jotain, mitä mietitään muistellen, miten se ilta oli ainutlaatuinen. Jee!
täältä. Tähän on oikeasti mennyt niin paljon aikaa ja tää on ollut vaikeeta ja tässä on niin paljon vaiheita. Ja se, että saa siitä semmoisen, mitä on niinku visioinut jotenkin, niin kuunnellaan eri laitteilla. Ja miksi vaiheessa mä olin kuunnellut tosiaan eri kuulokkeilla ja kaiuttimilla tätä, mutta mä halusin vielä varmistaa tässä vaiheessa, että miltä ikään kuin tää valmis biisi kuulostaa, mutta tosiaan tässä videossa ei ole kuin nämä yhdet kuulokkeet, mutta se jatkuu vielä tämän videon jälkeen tää mun kuuntelukierros. Miksen niillä piti päättyä siihen, että sä menit hakemaan? On kyllä hyvä fiilis. Jossain vaiheessa tuntui siltä, että se ei niinku etene tai jotenkin tuntui tosi vaikealta. Mutta nyt niinku, kun vaan jaksaa mennä sen läpi, niin kyllä se siitä sitten niinku valmistuu. Mutta toivottavasti tykkäsit tästä videosta ja oispa kiva, jos kävisit kuuntelemassa ton biisin. Se löytyy Spotifysta ja se löytyy tältä kanavalta. Mitäs muuta mä vielä sanoisin? Tilaa kanava, jos haluat. Ja niin. Kiitos kun katsoit.